Katsomme seuraavaksi polkutyökalua, joka löytyy tästä. Polkutyökalu muistuttaa vähän vapaa-valintaa ja polygooniosiota, mutta tässä valintatyökalussa tämä valinta häviää, kun olet poistanut valinnan. Kun käytät polkutyökalua, tämä valinta tai tämä polku, se jää tänne omaksi listaksi, jolloin voit hyödyntää sitä myöhemmin. Polkutyökalua voi käyttää hyvin yksinkertaisesti, jos haluamme piirtää hyvin yksinkertaisen auton. Se tapahtuu näin. Ja tämä on suhteellisen ruma. Tämän voimme täyttää. Voimme piirtää polun. Tai voimme tehdä valinnan tästä, jolloin voimme piirtää ja käyttää muita työkaluja, kuten tavallisesti valinnan yhteydessä. Mutta poistamme tämän, koska tämä ei ole kovinkaan hieno kuva, vaan teemme nyt toisenlaisen auton. Tämä yksinkertaisempi tapa käyttää polkutyökalua on napsauttaa hiirellä ja tämä ankkuri piste jää tähän. Sitä voimme toki siirtää. Voimme tehdä toisella tavalla, eli valitsen toisen kohdan. Klikkaan ja pidän painettuna, ja sen aikana kun pidän sitä painettuna, voin siirtää hiirtä. Tätä kutsutaan Bezier-linjaksi, ja tällä voi yhdistää sekä näitä pehmeitä ankkuripisteitä, kuten myöskin näitä kovia, eli tämän ikkunan kohdalle taas kova piste, eli napsautan taas kerran ja pidän painettuna ja vedän, napsautan, pidän painettuna, vedän, napsautan, pidän painettuna ja vedän, napsautan ja lopuksi painan komentonäppäintä, jolloin tähän ilmestyy linkki, eli kun tätä työkalua laitan tämän polun alkupisteeseen, saan yhdistettyä ja tästä tulee sitten puhdas muoto. Tämän jälkeen voin siirtää näitä pisteitä. Minulla on suuret mahdollisuudet vaikuttaa tähän, kun tässä on käyrä kyseessä. Otan kahvasta kiinni ja voin muokata tätä ankkuripistettä. Jos haluan palauttaa, pidän shiftiä painettuna ja tämä kahva muuttuu taas symmetriseksi. Ja tällä polkutyökalulla saa aikaiseksi paljon hienomman auton kuin tällä polygoonityökalulla. Ja tämä löytyy sitten täältä, jos haluaa käyttää sitä useamman kerran. Voimme tehdä valinnan. Ja tätä valintaa voimme siirtää. Valitaan tästä vaihtoehto siirrä valintaa. Ja tätä voi tietenkin sitten täyttää ja käyttää värejä ihan monipuolisella tavalla.